Lähdetään V-login muodossa katsomaan, mitä tapahtuu tämän vuoden Grill & Chill-festareilla. Tässä on nyt koiran kanssa aamulenkit ja sää nyt ei ainakaan täällä torstaina ole vielä mikään kovin mairitteleva. Toivottavasti Lärvinen loihtii meille vähän paremmat säät tuohon viikonlopulle. Näyttää onneksi siltä, mutta nyt lähdetään pakkaa autoa ja lähdetään ensimmäisen kerran vähän kamoja ja sitten Villahakkarin valmistelemaan meidän setupia. Pysykää mukana, tästä tulee makea reissu. No niin, siinä on hiiliä niitä tätä mukaan, mutta sammutin messiin. Ja sitten muuta kuin Napoleon tosta myös kantoon sitten vielä. Siinä on muutama kilo possua mukana. Jettikantaa. Kattokaa, kun tuli kuulkaa komiat plakaatit tässä suunniteltua vielä. Siinä on maustesuolasta oma kyltti tuohon meidän hommaan ja sitten joka annoksesta. Tässä näkyy muuten kaikki meidän tämän vuoden kumppanit, eli Väli Shootoutti, iso kiitos Kalajoen Metsäranta, Atria, joka on meillä niin pääkumppaneina, ja sitten siellä on Sunsetti mukana, siellä on sitten Finvangus, antaa meille pyreisen vähän rasvaa, sitten on Vegapörssi ollut noiden lisukkeiden kanssa, Horekalta noin tarjouluastiat ja Napoleonin grillejä käytellään. Tämmöisenkin tekemiseen tässä nyt varmaan 6-7 tuntia meni, että siellä nyt varmaan joku vittuilee sitten, että kun ei Hannu ole pilkkomassa sipuleita, mutta tässä on tätä taustahommaakin aina jokunen tunti sitten tehty, että se on pelkästään vaan tuo ruualla, että se on hyvä huomioida semmonen asia. Ja matka jatkuu. Auto aika täynnä kamaa ja nyt ei muuta kuin saatiin noin peruskamat liikenteeseen vähän tyhjennellään tuolla, mutta hän hakee Kallelle tukusta vielä vähän lisää sooseja ja sitten pitää käydä hakemassa vielä tosta noin meidän kaikki astiat. Siellä on 7500 kippoa, katsotaan minkä ne saadaan mahtumaan ja sitten lähdetään Villahakkariin, katsotaan onko mestari Rastas siellä meitä vastassa vai onko mies jossakin Ronaldolle painamassa ruokaa, mutta siellä me kuitenkin valmistellaan Artontomassa catering paikassa, missä on makeat muuten kesäruuat. Kannattaa käydä kesällä käymässä Lempäälässä Villahakkarissa. No niin, sitten mennään tupusta hakemaan vähän soosia vielä. Sitten seuraavaksi mennään hakemaan Horeca-tarvikkeelta vähän lisää kamaa. Katsotaan miten ne mahtuu mukaan, se on sitten hetken päästä se ongelma. No nyt alkaa olla Pemari aika lailla niin sanotusti valmis enää. Ei olisi kyllä sanota, että montaa pakettia enää mahtunut mukaan. Että no niin, karavaanari. Enää ihan kauhean paljon enempää saada mahtumaan tavaraa niin kuin Pemariin. Että niin apukuskillakin olisi vähän heikohkot oltavat. Villahakkari. Mennään katsomaan minkälainen mesta ja mistä löytyy Chef Wallin täältä jostakin. Täällä on muuten makeat puitteet. Tällainen saatananmoinen kylmäkärry löytyy täältä. Kalle on tällaisen kanssa ajanut. Näis kurkkaamaan tätä ketään. No niin, täällä on isätä hommissa. Saattaa pikku kärryn kanssa tuolla. Jäätävä. Isot vehkeet, kun on isot kokkailutkin. Kyllä. Ai muutenkin ruvetaan hommiin. Ikua, niin huusi hoosiannaa, kun tultiin tuolla. No niin, sä oot vähän kerännyt kamaa. Joo, mä kävin pikkukoosta hakemassa vähän. Pojat vähän kerännyt siellä on kuulkaa Metsärannan uunikylkeä nyt. Sitten tuolla jostakin löytyy vielä meidän Atrian-lihakki tuolla itse asiassa. No niin, ei muuta kuin nää kaikki pitäisi saada myytyä. Kyllä. Siinä on vähän pullaa. Ei, helppona. Keli suosii, niin ei oo ongelma. Tämmönen mesta on kuulkaa Villahakkari. Täällä on joskus tullut käyty jollain äitienpäivänä dinnerillä tai mikä lounas. Tää on vanhan liiton vähän sokkeloinen mesta. Yksi Arton paikoista tosiaan. Saatiin tää nyt käyttöön sitten tähän meidän preppailuhommaan, niin on vähän helpompi kuin tuommoisessa Airbnb-keittiössä, niin tehdään nyt tällä kertaa tämmönen niin kunnon keittiöstä ja valmistelua. Mennään sjelppaan vähän Kalleen. Voi olla, että hetki menee, että tätä preppailua saadaan tässä jotenkin tehtyä, että jos pojat pääsee näillä annoksilla, niin ennen puolta yötä nukkumaan, niin aikamoinen homma. Nyt pääsee kivasti satamaan vettä. Ja pian meidän kasaan kaikki teltat ja meidän hienot lavapöydät ja muut setupit tuohon Panimon pihaan, niin no, on tässä puuhaa kyllä, että kato, täällä tulee. Tervetuloa. Kauhea keli, anna sitä märkää. Sitä on nyt tarjolla. Et hyvää duunia kaveri tekee, ja näin 348 jäljellä.
Joo. Kokki rupeaa painamaan vähän kastiketta. Sanoit, että riittääköhän tää kattila. Joo, mitäs me nyt laskettiin, että 50 litraa tarvitsisi olla, mutta ei tähän mene. Ei siihen 50. Mulla on tuolla pari kiljuämpäriä mukana, niin mennään pakettua. 8,5 kiloa soijia. Selvä. Eihän se ole kuin 4 tällaista pakettia, eikö 4,5. Ei mitään, palataan auki, että mä lähden kasaan telttoja. No niin. Huomiseen. No niin, meikäläinen lähtee tosiaan nyt kasailemaan telttoja. Siirretään samalla toi dry-ace-kaappi tuolta Pirkkalan sittarista nyt tonne yhdelle tilalle, jossa tulee vähän hyötykäyttöä enemmän. Se on ollut Pirkkalassa vähän vähällä käytöllä, niin saadaan sinne tuonne toisessa paikassa se vähän niin hyödyllisempää käyttöä, jota niin tässä ilta vierähtää vielä. No niin, katos, täällä on JJ:n konttikin tuolta näköjään Pirkkalan sittarin takapihalle. Hienot on savustimet ja kaikki. Niin, dry-ace-kaappi on saatu siirrettyä hevosautoon kyyttiin ja nyt lähdetään sitten itse asiassa seuraavaksi hakemaan vielä meikäläisen grillit tohon saman auton kyyttiin. Noin isommat grillit siirretään nyt tommoselle hevostilalle. Tuutte myöhemmin näkemään sitten jaksoja sieltä. Ja tuo dry-ace-kaappikin menee samalla sinne. Tehdään sitä vähän semmonen meikäläisen niin uusi grillauksen valtakunta. Niin nyt roudataan samalla vaivalla, kun tässä keräillään kamoja grillet silliin, niin saadaan vähän ison auton apuja tähän muutenkin tähän kaikkeen romun keräämiseen. Eli tää menee Airbnb-käyttöön enemmän tää mökki, mitä mä oon käyttänyt kuvaamiseen, niin nyt haetaan täältä Kamado ja Karelia-grilli mukaan. Täällä jos kaikki voi pelata tennistäkin. Ei pääse nyt niin usein, niin viedään vähän parempaan paikkaan. Kyllähän joka pojalla pitää olla aina lounge-sohva, kun lähdetään festareille, niin nyt haetaan sellainenkin mukaan vielä. Valmiina ja mennään katsomaan, että mitä tänne kuuluu. Onko itse lärppäkin täällä jossakin? Morjesta! Hyvää päivää! Tervehdys! Miltäs täällä näyttää? Onko täällä niinku täällä miehet hommissa ja Vimosen päälle? Täällä on promoottori on hommissa täällä näin. Nyt tiedätte meikäläiset jäsenyksistä. Mä avasin tämmöisen uuden Black Angus-tason jäsenyyden 99 senttiä kuussa. Tällä pääsee nyt sitten niin sanotusti tukemaan meikäläisen kanavaa. Ajatus ei ole kerätä itselle tästä mitään rahaa, vaan pikemminkin laittaa nämä jäsentuotot takaisin teille eri tavoin. Sen totta kai sinne pääsee näkemään kaikki jaksot etukäteen. Siellä on tulossa Rastaksen Arton kanssa muun muassa tosi mielenkiintoisia uusia jaksoja. Mutta ideana ottaa näille tuloille niin sanotusti jatkokäyttöä, saada meikäläisen kumppaneita näihin mukaan ja järjestää Suomen arpajaislainsäädännön ja YouTuben sääntöjen puitteissa erinäköisiä arvontoja tai muuta vastaavia koko porukalle, että nämä rahat saadaan niistä takaisin kiertoon. Olisi mukava saada sinne sellainen porukka kasaan, että pystyy välillä vetämään ehkä jotain jäsenille omaa liveä tai tuottamaan välillä niin kuin sisältöä, mutta edelleen mun jaksoista suurin osa tulee olemaan ilmaista katsottavaa. Tämä ei ole millään tavalla pakollista, mutta jos haluatte olla mukana menossa ja tukea tätä hommaa, niin laittakaa tosta tommonen pieni Black Angus tilaukseen. Kiitos kaikille ja jakson pariin. Moro! Moro! Tervetuloa Nokialle. Kiitoksia jälleen kerran. Kolmatta kertaa täällä. Missä on sohva? Se on siellä. Totta kai äsken haettiin kympillä tosta. Toi on priimaa. Ja nyt sillä on oma teltta vielä. Se on tämmönen lounge tässä välissä. Ei mitään. Tuolle piti telttapaikka. Totta kai. Eli tossa tulee nyt olemaan nää niin sanotusti myyntitiskit. Ja jokaiselle meillä on nyt sitten tämmöiset valmistelupaikat täällä. Ja sitten totta helvetissä. Siinä on Sunset Saatskoin Lounge. Ja sitten tohon tulee vielä yksi paikka. Moro! Tosiaan pitäisi saada vähän iltapalaa. Miksei sitä makkaraa laittaisi, kun on tarpeeksi tuo grillit. Noniin, kyllä. Kello on 22:34. Täällä väännetään lappuja paikalleen. Jumalauta tulee hienon näköinen. Kuulkaa, kattokaa tästä meidän koko setupista. Ja siinä ennen kaikkea tämä paistajat lounge. Siellä on. Siihen pääsee sohvalle istumaan sitten vieraat ja oma porukka. Ja tästä on aika hieno. Riehuu vielä tuolla vähän korkeammalla kylti. Tervehdys. Hyvää päivää. Moro. Kato. Moro. Mitä äijä? Mitä tässä? Varmaan huomenna katsotaan tää loppuun. Kyllä se tästä. Saa katsoa siinä. Kai sitä hieno tuli kun tehtiin. Kyllä. Kattakaa se nyt jumalauta, kuulkaa kun on komien näköinen. Siinä liittää niin sanotusti myyntitiskiä ja ennen kaikkea tää on kyllä hieno tää meidän lounge. Nyt pojat varmaan toivoisit siellä
edes joku apumieheksi, mutta vielä vähän hitaasti vissiin saatu hommia tehtyä, niin katsotaan nyt. Se oli siinä. Ensimmäinen istahdus tähän näin loungeen. Ja nyt on kaikki aika valmis täältä päästä. Kiitos Terolle paljon näistä kaikista vehkeistä. Täällä on viimeisen päälle Metoksen laitteet ja niin kello huitoo puolta yötä ja mä nyt kattoo miten ne ukkelit täällä pärjää. Täällä on vähän nyt reppaukset venynyt. Mä että vois vähän aikaisemmin aloittaa nämä hommat, mutta jostain syystä ne aina vähän venyy. Mennään nyt Pasin kanssa vielä jälppimään sitten tonne kylän toiselle puolelle vähän, että saadaan kaikki valmiin Suomesta varten ja no niin, täältä. Siinä on perunoita vielä. Miksei täällä on? No niin. Saatana. No niin. Hyvä, se on sen näköistä, että täällä on touhattu. Vittu ja. Pääsetkö sä vihdoin töihin? Nyt sä päästä töihin. Toiset, me tultiin tänne kuvaamaan meidän pikkuklippiä ja me ollaan täällä omat hommamme tehty, niin siellä on mintissä kaikki. Vähän niinku täälläkin. Voin kertoa, että vittu tää on ihan paskaa homma. Ei enää ikinä. On tää ainakin sen näköistä, että on kovasti sotkettu ja se ei muuta. Otti alkuun, että mä sanoin, että siinä on ihan liikaa vakuerasvaa, että ei maista mulla. Noniin, annapas. Ja sit ne jäi raaaksi ne perunat sieltä. No siis tämmösiä, että ne oli tossa 2 tuntia keittämässä, niin sit ne oli kypsiä. Ihan älytön peruna. Se oli semmonen, että se oli siitä päältä hyvä, mut sit sieltä keskeltä raaka. Sit sen ei jää semmoista. Mä en oo elämäni aikana purkanut näin paljon pahvilaatikoita palasiksi mitä tällä setillä. Nyt vaan tuntuu löytyvän tuota lisää ja lisää tuolta sisältä. No, tässä on nyt pieni satsi vaan näitä pahviroskien määrää. Että vieläkö on lihaa? 2. 2 laatikkoa. 2 laatikkoa. Monta niitä kaiken kaikkiaan oli? Vittu avokadollisia täällä. En mä tiedä, mut 100 kiloa niitä. 100 kiloa. Tai siis 200 oikeastaan. Niin, täällä on maestro painaa kuokaa. Hyvällä sykkeellä nimittäin. Metsärannan palvattua tavaraa siitä. Nyt on lähtenyt hyvä flow päälle ja... Oh, ja kello on 1.06 yöllä ja... Niin ja nyt lähti hyvä flow. Siinä Metsärannan puunikassu lähtee viimeinen leikkaus. Se on siinä. Se oli semmoista. Kello on 1.42 ja... Panu lähtee nukkumaan, me vielä tehdään tässä hommia pari tuntia. Näin se on, kato vanhan sedän pitää levätä jo tässä Me vaiheessa. yritetään ehtiä siihen monelta se 10:30. Joo, silloin apat ja... Meillä on vielä muutama tunti aikaa tässä. Noniin. Yes. Kello on lähellä 2:30 ja nyt alkaa mennä nukkumaan. Aika heavy viikonloppu tulee, jos preppauspäivä menee näin pitkäksi. Mutta... Hyvää huomenta. On pirteen näköinen kaveri, kun katsoo itteensä peilistä. Mä katsoin, mitä hänen muut pojat on. Että semmonen 5 tuntia, 4 tuntia vähän reilu unta. Ja jatkilta tuli joskus 4 aikaa viimeinen viesti vielä. Mä lähdin vähän aikaisemmin nukkumaan, kun oli saatu jelpattua muita kavereita siinä vielä vähän ekstränä. Tässä me saadaan sitä tänä apuja. Meillä on vähän enemmän tuossa periaatteessa puuhaa tuossa päivän aikana nostamisessa ja grillaamisessa, että pojat saa enemmänkin koota vaan annokset. Mut ollaan hyvin kaikki järjestelyt tällä hetkellä. Keli näyttää helvetin hyvältä. Kesän ekat hellessä käytännössä tulossa viikonlopulle. Ettei muuta kuin grilli kuumaksi ja mennään katsomaan miltä tapahtuma paikalla näyttää. Siinä on nyt tapahtumapaikka, eli Nokian Panimo. Ja taitaan tonne pihalle vielä viemään kamoja viimeisen päälle. Mintissä kaikki. Ei vielä näe, mutta Napoleonia on saatu niin sanotusti minttiin. Millersin kaverikin siihen saapui vastapäätä ja ikään tässä pian laitetaan niin ruokaa ulos luukusta. Sieltä lähti nyt kahvit ja kuoppiratsut palamaan. Älyttömän näppärä väline hiilien syöttämään ja vähän nopeammin tämmöinen piippusytytin. Vahva suositus. Otetaan tästä jos jotain pientä videoklippiä tarkemmin. Toki yksinkertainen laite käyttää, ettei tämä ole monimutkaista touhua. Katos, pirteät ukkelit saapuu nukkuneena ja koska pääsitte nukkumaan? 4 aikaa. Sen sitten joku tunti myöhemmin kuin mulla. Ei aikoja, ihan unta tuli ehkä joskus 6 aikoihin, kun oli ylivirittyneessä tilassa vielä. Siinä on semmoinen pikku kännit pitänyt riipasti. Ja pikku kännit olisi auttanut asiaa. Olisi tätä viskiä tässä ollut, mutta ehkä parempi, että... Ja saahan sulle, jos sä poltat taas hiilisäkin sinne grillatessa. Se voi olla parempi kuin tämän kaasupullon lähellä polttele kuitenkaan. Katsotaan miten puuna toimii. Saatiin tällaisia
uudelleen käytettäviä paperipyyhkeitä. Nämä varmaan kyllä näppäriä tossa on, vähän kestää paremmin eikä nukkaan, niin tällä pystyy hyvin siivoamaan leikkulaudat sun muut vastaan. Tällä alkaa olla setappi valmiina. Mikko ja Tomppa pääsi paikalle, niin nyt ei muuta kuin hommat rokkaa. No niin, täältä tuli ennen kuin tapahtuma on alkanutkaan, niin isäntä poisti ensimmäisen suolapurkin. Joo, kiitoksia. Siinä on itse asiassa Suomen suurin savusti ja täältä löytyy taustalta Leftis. No, mutta tästä täältä. Lähdepäin, mitkä fiilikset? Hyvä, ei oo ressi, kato. Palkkaa hyvä henkilökunnan, niin ei tarvii itse paistella leipiä kahta päivää. Hyvä fiilis, mikä itellä? Loistava. Vähän meni myöhälle, että oliko 3-4 aikaa. Mä olin 3 nukkumassa, jätkät oli 4. Olisi jopa voinut väittää, tiedätkö Hannu, että Kalle oli jopa humalassa, mutta se ei ole nukkunut yhtään. Ei, mä en ole ikinä nähnyt näitä jätkiä niin kuin noin selvinpäin tällaisessa tilanteessa, että siellä ei ollut kulunut edes niin kuin oluttakaan eilen illalla. Että nyt ollaan tosissaan matkassa. On kova, on kova. Näytti vähän Napoleonille rakkautta, niin voitte päätellä, voiko olla miinuksella vai plussalla. Eli siellä on semmoinen vähän vajaa 500 nyt pian lämpöä. Tässä on 3 Napoleonin. Täällä on nyt ensimmäiset tavarat. Lähtee pian ulos tästä. Nää aika hyvän näköistä. Siinä on possun plumaa ja tämmöistä naudan ulkofilettä. Ja sitten toi pihvimiehen muusi tulee tuolta vielä perään. Ja aika hyvän näköistä ulkkaria on tarjolla nyt tällä hetkellä. Siinäpä se. Markus taas jälkkymässä meitä. Se on spesiaali erä nyt. No, maistako? Siis, jos nyt tälleen vaatimattomasti voi sanoa, niin aivan täydellistä herkullista lihaa. Tulkaa nyt ihmiset syömään ja hakemaan. Kiitos, kiitos paljon. Kiitoksia. Siitä lähtee. Simmattavaa lihaa nyt tarvitsen löytää. Vesen päälle leivät siellä. Kyllä, katon nyt. Oi. On herkkua. No niin, siinä on Kallen leipäannos. Otetaan maistia ennen tästä. Lohipekonileipä. No, hyvä. Vähän lämpöä annetaan täällä, niin on sairaan hyvä. No niin, täällä on paistaja pari valjakko. Aivan jäätävä kiire koko ajan. Siis täällä on on mennyt kyllä hyvin. On mennyt paremmin kuin osa seuraa. No niin. Sieltä tulee possunoppaa. Joo, katsotaan. Nousee ja... Ja Hassulla on näköjään aikaa kuvaa täällä omia videoita taas. Saa. Teillähän on siinä hyvänäköistä salaattia. No niin, on vielä valmiita annoksia. Ja puuttuu vielä noin possut. Täältä tulee ihan täysin uunit. Ai niin, no ei mitään. Tuossa gochujang kastiketta vähän tonne päälle ja tuolta noin ja vähän vielä sesamisiemeniä kylkeen. Niin. Kyllä muuten nauttii. Otetaan siitä. Onhan se näin. Maistapa yksi. Otetaan. Maistellaan tästä nyt poikien annokset arpakuutiot. Se on aina hyvä. Toimii. Kyllähän se toimii. No niin, täällä on kuka isännät maistelemassa leipää. Ei muuta kuin hyviä festareita jätkille ja mä tuun käymään Teinkuilla jossain kohtaa. Joo, sama. Ja päästä itsekin sinne käymään jossain. Niin, kyllä. Maistuiko se? Sitten ihmiset kello alkaa lyömään 14. Siinä on vähän on kaappi täynnä lihaa, jos näin saa. Kohtuullisen paljon vähän kaikennäköistä antriin muuta tavaraa ja heiltä vielä muusaa vakymumuusia ja vähän lisää petitteetteriä. Mitäs tuumaatte? No niin, alan legenda tavattiin täältä. Mitäs meillä menee tänne? Ei, tässä kummantia. Aurinkopaistaa ja olutta kylmää ja ruokaliikkeelle. Mitäs se mukavaa? No niin, mitäs kaikkea teillä on tarjolla tänään? Täällä on vähän, no, brisket-burgeria, pulled-pork-burgeria, löytyy kahtarin lihaplatteria, löytyy uutena pastrami-burgeri. Aha. Sitä ei missään ollut vielä, se oli. Te olette tarvinnut pastremia vaan niin semmoinen NS-annoksena. No meillä on ollut, mutta meillä on pastrami sandwich, mutta ei ole burgeri. Se on vähän erilainen tuote. Sen tulee juustoa, koneisluomia, pastramia, tulee sinappia ja majoneesia. Se on ihan vitun. No, tommonen kyllä mekin pitää kerran maistaa. Nyt alkaa pikkuhiljaa muodostua jonoa. Kello on nyt 17.12. Nyt se kamera pois, sulla on jono siellä, hop hop. Tahti on tämä. Tää on hyvä, mä tykkään tästä roolista. Kyllä. Käykö suola kaupaksi? Mitä? Käykö suola kaupaksi? No käy koko ajan loppuun. Kyllä sillä kysyntää. Veitsi ei ole vielä mennyt. Kahdella poletilla mä en tarjosin, mutta ei se silläkään lähtenyt. Ehkä mä otan sen taka-alalla.
Ja katsoi mitäs täällä äijä painaa. Täällä resepti Mikko on täydessä voimissa. Täällä on oikeesti hyvää pöhinää ja kattokaa tätä pöytää. Tää on kyllä niinku... Hetken päästä niin se on taas tyhjä. Kyllä tässä on nyt käynyt viinaa. Helvetin hieno annos. Tosi moni on sanonut, että festareiden paras annos myös, että ei pelkästään nätein. Kauppa käy ja täällä painaa nikki kulkee sellainen hommia. Että kovaa hommaa, kovaa. On, sinne laitetaan kuulkaa vähän ensin avokadomussia ja sitten sinne tulee vähän punasipulia ja lohipekonia. Kyllä. Siellä meidän apumies painaa sitten leipätuunista. Ja Marko Aselkin lähtenyt vähän viihteelle. Isäntä tuli santsaamaan. Kyllä. Tää on ihan helvetin hyvä. Aivan loistava. Kyllä on niinku viime ei mennyt hukkaan teille, jos te ootte tuotekeittanut sitä muutkin. Ihan loistava. Onni, se on kello 21.43 ja tältä erää laitetaan luukut kiinni. Ei tullut ensimmäisen kerran Grillatsilin aikana ei tullut sold outtia, niin kuin nyt olisi riittänyt lihaa vähän enemmänkin, mutta kyllä täällä huomenna tulee tiukka menekki vielä. Mitäs Kaislahuri, miltä se nyt on maistunut tämmönen? Maistuu! Saatiin taas vakiokasvuja tänne avuksi. Kaveri. Maistuuko? Mitä meidän suolille kävi? Kyllä ne 4 pönttöä on tollasta myyty tänään. 2 annosta tänään. Tulkaa hakea pois. Niin, sieltä haetaan vielä. Ne on lyöty jo puukot lattiaa ja se on siinä. Kyllä, perunamuusit menee kaikki tähän näin. Mihinkä nää pitää laittaa monta? Tuonne noin 1 polettia. 1, 2. Ensimmäinen päivä takana. Ei ole niin paljon porukkaa, mitä aikaisempina vuosina. Ääni on kyllä näköjään mennyt ja silmät punottaa. Nyt nukkumaan kunnen unet, kello on 23.20. Oltiin kakkosia, me myytiin 23 annosta nyt Tompan kanssa vähemmän. Mitä kokkia, Mikko, Kalle oli aika selvästi vähemmän. Lohipekoni ei nyt sitten jostain syystä isket näköjään grillikansaa. Mutta huomenna on sitten pääpäivä ja luvattu hyvää säätä, niin eiköhän silloin taas liiku annokset ja saada oikein kunnon jonot aikaiseksi ja kunnon myynnit. Niin näillä mietteillä unille hyvää yötä. Perinteellä lähdetään tukusta hakemaan vähän kamaa ja siellä on vähän täydennyksiä loppumuusikin kesken, niin vähän vettiä ja punasipulia porukalla. No niin, lauantai-aamun fiilikset isäntä täällä mestoilla. Yes! Päivä 2, Grill & Chill Festi, 3. vuosi, niin ei oo meillä vielä semmosia tapahtumatuottajahermoja, että unet on aika vähissä. Ei vaiskaan. Tervetuloa Nokialle. No niin, tää on kovaa se. Tänään mennään. Tonni rikki. Ja täällä rilli kuumana jo. Napoleonit laulaa Hoosiannaa ja ukot leikkaa lihaa. Lähtee petikkä. Kyllä. Viimeisen päälle lihanleikkaja 4. Kauppa lähtee käyntiin, kello on 12.18 ja täällä on myyntitiski täydessä mintissä ja Kaislahurikin on elämänsä myyntikunnossa. Malauta, toi väkyymuusi on niin tuhma, että se tulee uni ensin. Pelkkää mertsiä täällä näin. Joo, täältä kuule lähtee 3 poletilla. Sepp Wallinin oma lippalahki. Näitä saa myös verkkokaupasta, eikö? Kyllä, hikipannalta löytyy ja kohta löytyy mun koiran mertsiä kans hikipannalta, että ei muuta kuin ostamaan. Onko vielä Tyynen penaalia. Emänällekin tulossa joku oma brändi vielä? Kaikillekin täytyy joku tehdä. Kaikki tarvii katsoa kaupallista aina, jokainen brändi. Onkohan täällä joku nukkunut täällä meidän sohvalla? Vähän näyttää siltä, että täällä on joku lepopaikka. Sinne vaan kolikkoon boksiin ja mainoslauseet. Viimeisiä viedään. Suolat menee pian loppuun. Siellä on isompaa ja pienempää palaa. Tämmönen kasvava lapsihan tarvii vähän isompaa. Niin. No se on hyvä. Täällä on Napoleonin tavaraa monien lähtöön tarjolla. Tossa on muuten makea peli tämä näin. Vahva suositus tälle pekottimelle. Käydään täällä moikkaamassa itse isäntää. Täällä painetaan rinkulaa reikäänkö? Kyllä. Otetaan kisa. Otetaan vaan.
Sukkana. Sukkana sisään. Aika hyvin. Nyt tää on reenannut täällä koko 2 päivää, niin luulis nyt paremmin menevän jo näillä harjoituskerroilla. Ei yhtään. Selvinpäin ei onnistu. Siitä se onkin se kiinni. Ja siinä on biise. No niin, taas tässä alku sen verran vielä pojat pärjäällä itsekseen, niin pieni rundi vähän. Mitä täällä kaikkea oikein tapahtuu? No niin, J.J. on ainakin siellä kyllä, jos ei muuta, niin tohinaa riittää tuolla tiskellä. On niin kuin oma torikokous tuolla päällä. Nyt alkaa olla muutenkin aika hyvin jengiä tällä alueella. Kello on vasta kuitenkin tunnin oltavasti tässä näin. Niin täällä on burgerimiesten oma food station tässä ja Lärvinen mennä katsomaan tää Lärvisen annosta ja kiinnostaa, että minkälaista makkaraperunasoosia se. Minkälainen tää sun annos oikein on? Semmonen. Kaikilla mahtuu. Siellä on tää meidän teltta viritys täällä. Näin pitäisi ainakin näkyä, että missä me olemme, mutta no niin, heti mukaan lähdetään hakee kökkäporukalle olutta vähän lisää. Voille vähän lonkeroa, niin jaksaa myydä paremmin ja muuta. Miten tuo aika kivan näköistä? Mitä tuumat? Tontissa tää pitää ottaa välillä tänne lepotauko. Kauheesti sipulin kanssa. Saatana voidaan homma sitä. Nuoret jaksaa painaa. Joo, ei siis me myydään kaikki loppuun, kato. Pitänyt eilen tulla. Täällä on koko poppoa kuulee. Täällä Kaislahdesta lähtien. Paasi on vielä paamassa. Maksi. Täällä ollaan chillaasti. Matias täällä painaa. Grillimesterinä tällä hetkellä. Tuleeko priimaa? Tulee priimaa. Nyt on pavete tässä näin justiin kun grilli on mintissä, hiilet on mintissä, liha mintissä ja isäntä kunnossa, niin tässä ei muuta kuin painaa vaan eteenpäin. Näin. Siellä isännät poseeraa. Polvella. Siitä lähtee. Kyllä nautaan. Possua huutaa. Tulee. Siihenkö pitää Tampereen pojalle aina kamera tänne, niin pääst nimikirjoituksen. Ei väliä ole. Eti paikkasi. Saaks tähän kanssa häkkiin? Vetin kaunista. Saaks tähän häkkiin? Ota toi isompi kiireiseltä. Niin, isommalla vaan. Petselillä. Sitten kun me kuollaan kaikki, niin sit se on arvokas. Sit se voi olla joo. Mutta tämähän on nyt hyvä tilanne, koska me ollaan melkein kaikki vaihteet tässä ja pyörii omillaan. Tomi, ota vielä suuhun siitä. Juho tähän. Saanko Mikko vielä sulta? Totta kai. Mihin vaan kirjoittaa? Semmonen tuli. Onhan se kaksi. Me tilattiin nyt toi sun taidetta noilla meillä töherryksillä. Ai. Hannun vlogi, joka on niinku... Ei tällaisella voi voittaa. Mä kuvaan sun vlogia tässä. Loistava materiaali. Käydään kysyä täältä Matiakselta, että mikä on meininki. Hyvä, liha on noussut grillistä ennätysmäiseen tahtiin ja on saatu pidettyä niinku tavallaan tää rullaavana, että tää ei ainakaan ollut pullonkaula, että tavallaan... Aivan helvetin hyvä duuni, mutta sano vaan jos haluat tauolla, niin... Joo, ei kyllä... Toisaalta en mä kyllä osaa tätä sun järjestelmää. Ei, mä osaan tää nyt mintissä, mä hoidan tämän. Vaan kalja piisaa, niin tässä ei oo mitään hätää. Sitä löytyy kyllä. Luonnollisesti käytämme vain parasta raaka-aineita. Merpippuria. Sitä pojat tuuttaa tonne aina vähän vielä päälle. Mutta on ei kerma. Kattokaa, saatiin tänne pikkumieskin paikalle tänne. Vähän isompi tuolla takana teillä. Ai siellä on joku vielä suakin isompi. On tietenkin, aina löytyy isompi. Semmonen se maailma on. No, mutta tämmönen pienelle miehelle pieni maisteluannos siinä. Kyllä mä joudun varmaan yhden maistamaan. No niin, kato, piimimies kävi hakemassa meille tällaiset kunnon. Kyllä. Pelli Mikolta niin ja Kokilta noi poletit, niin kyllä. Artesaan jäätelöä välillä tähän näin. Siinä olisi taas valmista annosta sais laittaa maailmalle. Mitä sä sanoit? Tää on aivan sairas tuote. Monetta kertaa sinä haitsit? Aivan sairas tuote. Monetta kertaa sä haitsit tänne? 3. kertaa. Aivan sairas. Tää on oikeesti aivan helvetin.
Kiitoksia. 19.19. Vuoronvaihto. Noin 3 tuntia tuossa painettiin Maxin kanssa tavaraa, tissiä näytille ja toi, tää käy toimistorotalle, niin työstä käy, sanotaan näin. Tää helvetin hauskaa, makea sää ja jengi on ilosta ja tää on vielä se vaihe, kun ei ole liian kännissä, että sit mennään pari tuntia, niin alkaa olla semmoista sankaria tuohon hetkellä selittämään tarinaa. Mutta sekin aika koittaa ja mukavaa viihdettä sekin omalla tavalla. Jätkä tuli taas takaisin. Monesko se nyt oli? Tää on mun 6. tai 7. Mutta meidän pöytäseura on varmaan 20 tai 30 tuolta jo. Aivan jäätävä kova. Tää on kova. Liha tirisee ja Matias täällä painaa. Avaappa nyt näitä muitakin vähän, mitä siellä on. Tää on tämmöstä näin hätävarapossua, mutta tää ei oikeesti mitään hätävarapossua. Pojilta vähän. Ja mitäs tuolla on? Täällä on meidän tää reverse. Täällä on valmiista ja sitten odottamassa olevia niinku... Liha tummuu. Tultiin hakemaan välillä, ettei ole omaa lihaa vaan syödä, niin Millersin jätkää tänne makkaralautanen. Siellä on myyty loppuun jo kaikki possun posket, niin semmonen. Kiitos herrat. Tää on hienoa tää BBQ-kulttuuri. Käytiin vähän tekee vaihtokauppoja. Vedän Millersin pojille vähän lihaa, niin sieltä tuli tällainen makkaralautanen nyt sitten. Tässä on ainakin pöydästä päätellen näyttää siltä, että täällä on tehty ruokaa. Täällä on muuten meno päällä. Ainut harmihomma nyt on se, että mun kastike loppuu, mikä on ollut tän koko tapahtuman paras kastike. Mutta me sovelletaan. Täällä on joku lisäpaistoja saapunut tänne. Morjesta! Ollaan värvätty tänne uutta työväkeä, niin suoraan tosta jonosta sanottiin, että tuppa tälle puolelle vaan ja siinä se on. No niin, mitäs Hannu sieltä tuli? Tää toimitusjohtajan tärkeä tehtävä, niin pestä noi työntekijöiden vaatteet ja hakea niille kaljaa. Ja sitten tää toimii paremmin vielä, että ulkoistetaan tämä kaikki tuotanto vielä sitten asiakkaille. Niin tässä on nyt ehkä festareiden kovin syöjä. Paitakin on tietysti niinku sen mukainen. Sen mukaan. Sanoppa, niin kuinka sä oot nyt käynyt näillä kojuilla? No eihän tässä joo, siis 2 päivänä 31 kappaletta näitä poletteja ja joka kojulta otettu vähintäänkin jotain. Ja nyt loppuun niin paistajilta 3 ja 3 ja viimeinen tähän. Niin tällä lähdetään, että niin kun Kotkasta tultiin ja kaikki syödään ja loput syödään uudestaan. Tää on suoritus. Ei mitään. Iso kiitos. Kiitokset kun tulitte taas. Saanko nyt ottaa? Täällä on tämmönen ihme karkelot nyt käynnissä. Tuli tämmönen jälkiruuhka. Kalle rupesi tarjoamaan maistia sen makkarasta, niin kello on 9:30 ja nyt rupesi kauppa käymään. Ja nyt tuli jengiä, että heilahti. Mutta meillä täällä apukädet käy ja täällä painetaan vielä 2 annosta yhden hinnalla. Isot. Maistuupa? Nyt laitetaan lihaa ulos. Hei, jaksoon mukaan, mitä tuumaa, että ei vielä, täällä on vielä jäljellä. Painetaan, tässä on vielä viimeinen anno, mitä me enää nostellaan. Kello alkaa olla 22.16, että 45 min sai ne luukut kiinni myöskin. Niin siitä lähtee nyt viimeinen meidän herroille special setti siitä. Tökkää sitten vähän vielä paistajat suolaa ja se on nyt tämän Grilled-grillin viimeinen annos meidän osalta. Olkaa hyvä. Ei saa molemmat vähän sen sataa. Vähän jotain syötä. Pottumus siellä löytyy sit lisää, jos on toit ja maistaa. Sitä saa vielä tommosen purkillisen. Hemmon huulilta mun puheella. Noniin. Isännän lopetus kello 23.02. Se oli siinä. Se oli siinä. Miehet on... Laji koettelee vaan ei hylkää. Miehet on loppu. Mutta oli hauskaa taas. Oli tosi hauskaa ja kiitos kaikille paistajille ja kaikille muillekin. Myös Heimon kastikkeen Heikille kiitoksia. Oli mahtava viikonloppu.
Oot säkin kaikki saanut? Sä näytät vähän Hannu siltä, että sä oot kaikki saattanut. Meinaatko? Tätä sanoisin vielä mitään, sulla on jotain uutta tulossa, mutta saatan... Joo, mulla on vielä sunnuntaina niin toi Tuliset-sarja YouTubessa. Painetaan nyt vielä titlet yöllä kuntoon, että se on huomenna ready. Sitten tulee makeita vieraita. Joo, ja sitten meillä on se Grill & Chill Barbecue-festi myös Helsingissä ensi viikonloppuna. Onks paistajat mukana? Ai, tällaisesta et tietoa. Surprise! Ja iso kiitos tälle meidän apuporukalle. Kyllä jumalauta, nää on tehnyt hyvän duunin. Iso kiitos avusta. Kiitoksia. Ota siitä päivän parasta pippuria. Kiitoksia. Nonni, väsynyt mutta onnellinen. Heitetään vielä meidän innokas seuraaja Oliveri vielä kotiin tässä samalla, kun se on tossa koko päivän meidän luonne tähystellyt ja ollut apuna. Puolet on saanut purettua kamensa, mutta vielä on jäljellä osa. Paikat kuntoon, ei paljon poikia näy vielä. Mitä veikkaat, että koska saapuu herrat mestoille? Kello on nyt 11:15, niin kyllä se varmaan 1-2 menee. Mikon pitää olla 4 kotona, että se varmaan tulee toteamaan, että ai nyt pitää saman tien lähteä. Että, Ei tässä paljon ole. Ei tää on Tää on ihan siistiä. Tää on, niin, ei tää ihan... Tämä olen valmis. Ihan easy purkaa. Kuka tiskaa? Niin. Ylijääneet lihat pakettiin tänne jäi vielä ihan hyvännäköistä marmorifilettä vähän kökkäporukalle. Kato, pirteen näköiset taistelijat saapuu sieltä. Ei ole taas täällä, kun muutama tunti jo siivottu. Nonni, iso kiitos kaikille, ketä oli meidän happeningissä mukana. Tässä on kova poppo, joka mahdollisti koko tapahtuma. Pikkuhiljaa alkaa tästä niin sanotusti pakkaantua tää homma. Aikamoinen puuhaan tällaisessa projektissa kyllä on. No niin, siinä on isäntä kuule vähän. Kelle jäi pari palaa premium atriaa. Näytäpäs marmorikoa. Tiedän mitä teen juhannuksena. No niin. Kiitos festareista. Hei, kiva kun tulitte. Ensi vuonna uusiksi. Näin tehdään. Katsotaan se päivämäärä. Olisiko viikko ennen juhannusta? Tässä on hyvä säätely ainakin tässä kohdassa. Ensi vuonna uudelleen. Näin tehdään. Pojat meinaa laittaa grillin kyytiin vielä. Täytyy irrottaa se sivupöytä, kun sen saa irti. No ei se kyllä mene sittenkään sinne vielä. Sillä eikös lapsillekin aina anneta siinä vaiheessa, kun on hoidettu hyvin hommat, niin ne saa palkinnoksi tarran. Jaha. Siitä. Kiitos vaan vittu. Onks tää ainoa mitä mä sanon tästä käteenpäin? Älä nyt. Siinä. Saat liimata se minkä haluat. Tikuanin nokkapelti. Pistetään sun auton kylkeen tämä kiinni. Kyllä se. Se Excel logojen vielä. Kyllä. Tsempa. Juonitaan vielä viimeisen käänteen. Mitäs tässä on nyt pari autoa vähän niinku... 2 autoa auki. Volvo ei lähde käyntiin ja mulla jäi ovipakusta käteen. Ei. Nyt se meni niin kiinni, että... Nyt on paremmin antaa olla. Koska tää ei niinku oikeesti oo kiinni. Tää on tälleen... Ei jumalauta. No mutta se sama aija tulee nyt hetken päästä tätä Pasin autoa korjaamaan, niin jos se osaisi tämänkin samalla laittaa kuntoon. Vielä viimeinen taistelija putsaa paikan. Millä fiiliksillä happeninkin takana? Helvetin hienoa. Oli todella upea tapa. Kiitoksia kaikille osallisille. Joo. Asiakkaille, tietysti yhteistyökumppaneille. Aivan mahtavaa. Näin, samoilla fiiliksillä. Nyt muuta kuin kama kasa ja kotia. Piha alkaa olla tyhjentynyt. Pasi jätti siihen autonsa parkkiin keskelle, mutta onneksi meillä on loungea. Viimeinen istahdus loungelle. Kyllä. Se oli kova setti se. Se on kova peliä. Se on kova peliä se ruoan tekeminen. Jos se olisi helppoa, niin kaikki sitä tekisi. Kyllä. Se oli hauska happening. Kova setti oli. 5000 annosta apauttia. Onhan siinä tekemistä. Me voitettiin. Se oli kyllä ansaittu voitto. Teillä oli helvetin hyvä annos ja sitten prosessi toimi. Homma toimi hyvin ja tosi moni kyllä sanoi, että festareilla on paras annos. Oli. Itse kyllä tykkäsin enemmän Kallen leivästä. Mun mielestä se oli niinku aivan saatana hyvä. Mutta tietysti kun niitä possuja siinä monta tuntia paistelee, niin ei kauheasti possu kyllä kiinnostaa siinä kohtaa. Näytti vähän jossain vähän siltä, että pikkusen niinku alkaa haju. Joo. Niin tökkimään. En syö kyllä kylkeä vähän aikaa. Kaikille muille kelpas ne ylijäämäkylki mukaan, mutta sä et oikein navarata. En ottanut yhtään mukaan. Ei muuta kuin uudestaan ja laittakaa
paistajat ja hardkokki ja kaikki meidän kanavat seurataan. Ja palaamme uusin seikkailun taas ensi vuonna. Moro!